Nemesis ilmestyy sen about 3 vuotta When Gods Descentin jälkeen, niin millä meiningillä silloin alun perin ja koska Nemesistä alettiin tekemään? Mä muistan, että meillä oli siinä jo 2019, kun saatiin toi When Gods Descent ulos, niin oli aika monen nippu jo biisejä kasassa ja sitten kun oli tavallaan jotain keikkoja soitettu ja siirrytti vuoteen 2020 ja alettiin jo miettiä, että okei, When Gods Descentin kanssa kesti aika kauan, että saatiin se pihalle, että jos aletaan nyt sitten jo valmistella seuraavaa levyä hyvissä ajoin. Ja se oli 2020 alkupuolta, kun pidettiin muistaakseni eka semmoinen vähän niin kuin palaveri jätkien kanssa, että mitä biisejä niin kuin meillä on valmiina ja mitä, että tästä saataisiin jo levy kasaan. Ja sitten oli itse asiassa kuukausien jälkeen alkoi nämä pandemiahommat ja sen jälkeen sitten tavallaan todettiin aika pian, että okei, että ei ole kyllä keikkojakaan hetken tiedossa, että eikö he niin kuin jatketa sitten keskitytä levyn tekoon sitten aika lailla niin kuin se, mitä nyt editään. Että. Joo, siis tuon vuoden 2019 jälkeen aika monikin asia on mennyt persille, että miten Klagenfurt nyt selvisi esimerkiksi pandemiasta ja vaikuttiko se tämän levyn tekoon? No just, moni on sitä kysynyt, että tämä levy soundimaailma on aika semmoinen tumma ja biisit on aika synkkiä muutenkin, että ei se tavallaan niin kuin itse asiassa niihin biiseihin ihan hirveästi loppupeleissä kuitenkaan vaikuttanut, koska fakta oli se, että meillä oli niin kuin biisit jo kasassa ennen kuin tämä homma alkoi niin kuin menee siihen suuntaan, mihin sitten meni. Et enemmän se oli sitten käytännön asiat just, että sitten kun oli kaikki maailman rajoituksia eikä muutenkaan pystytty toisiin näkemään me paljon, niin sitten tehtiin paljon just niin kuin biisien sovituksia, palloteltiin keskenämme niin kuin eri chattien kautta ja sitten tavallaan, mikä olisi ehkä muutenkin tehty, mutta ääniteltiin paljon itseksemme jokainen omissa kotistudioissaan, niin sitä kautta me sitten pikkuhiljaa niin kuin rakennettiin niitä biisejä ja ääniteltiin. Että ei se, niin kuin, ei se tämän koronan vaikutus ihan hirveästi kyllä mun mielestä levyllä kuulu. Että aika paljon samoja ratkaisuja oltaisiin kuitenkin varmaan tehty, vaikka mitä tämmöistä ei olisikaan tapahtunut. Teillä oli silloin 2019 aika paljon biisejä valmiina, niin millaisella aikajänteellä näitä Nemesiksen kappaleet on sitten työstetty? Esko, joka on nämä suuri osa näistä biiseistä kirjoittanut Nemesikselle, niin hän on niin sitten pikkuhiljaa sitä mukaan, kun ollaan, kun me tehtiin sitä toista levyä, niin siinä oli useampi vuosi, kun sitä niin kuin tavallaan hinkattiin ja puunattiin ja ääniteltiin, niin mä muistan, että siinä aikana osa näistä biiseistä syntyi sillä, että hän pisti niistä jonkinlaisia demoja meille. Mutta sitten siellä on jonkun verran myös biisejä, jotka sitten syntyi ihan siinä, niin kuin, tavallaan jo toisen levy ilmestymisen jälkeen. Et esimerkiksi siellä on yksi Paavalin biisi, meidän Synistin biisi, niin se syntyi silleen todella nopeasti. Niin kuin, että mä muistan, että se oli varmaan 2020 kesää oltiin niin kuin vähän niin kuin kaikki lomillaan ja näin, ja Paavali pisti sitten jostain lomareissultaan niin kuin demon, että tämmöinen biisi olisi niin kuin vireillään, ja sitten Toke alkoi äänittää siihen niin kuin demokitaroita ja ohjelmoi rummut, ja varmaan viikko kaksi tämän jälkeen niin oli sitten Esko äänettänyt ekan niin kuin laulut siihen, että se on niin kuin harvinaisen nopeasti taas niin kuin yksi biisi niin kuin saatiin niin kuin ruuvattu kasaan. Kun sitten taas jotkut biisit on semmoisia, että niitä on tavallaan pyöritelty ja mietitty. Ja ne on aika paljon myös muuttunut sitten äänitysvaiheessa, kun ollaan niinku tehty sovitustyötä paljon ja hartaasti näiden biisien kanssa. Et useamman vuoden niinku aikajänteeltä niitä siinä on sitten tavallaan kertynyt. Mutta ihan niinku viime metreilläkin sitten tuli jo niinku muutama biisi vielä. Millainen kokemus toi nauhoitusprosessi sitten oli, että sanoitkin jo, että niin kun chateissa vaihdettiin viestejä ja sit jokainen vähän niin kun nauhoitteli omillaan. Ihan siis se hyvä puoli, että sit pystyy niin kun ihan omilla aikatauluilla tavallaan tekemään ja toisaalta se on niin kun helppoa niin kun sit aina kommentoida, eikä tarvitse miettiä sellaisia just, että nyt tänään tehdään tätä ja tätä. Et välillä se meneekin tosi näppärästi, mutta sitten oikeastaan se iso ongelma on siinä, että kun ei olla niin kun samaan aikaan vaikka niin kun ideoimassa ja äänittämässä, niin sitten tavallaan jää se niin kuin saman tien tuleva feedbacki kokonaan takaisin. Et ensin jäänittää jotain, sitten tulee vaikka seuraavana päivänä kommenttia ja sitten sä taas teet vaikka uudestaan, vaikka sä olisit voinut siinä lennossa tehdä sen samalla, kun oltaisiin yhdessä palauteltu sitä ideaa. Että tavallaan
se on myös hidasta, mutta se on hidasta, mutta joustavaa. Et ehkä sitten kun ensi levy aletaan jossain kohtaa niin kun työstämään, niin varmasti kaikilla on fiilis, että olisi kiva enemmän hyödyntää myös niin kun niitä hetkiä, kun tehdään asioita yhdessä. Et niin kun puhuu sellaisista hybridimalleista nykyään, että tehdään etänä ja sit paikan päällä, niin mä luulen, että me aletaan hyödyntää sitä samaa tyylistä niin kun jatkossa kanssa. Et nytkin ollaan jotain uusia biisiä jo palloteltu just, että joku Esko äänitti jonkun jutun ja sitten toki alkaa sitä työstämään ja näin. Et tavallaan se prosessi on aina vähän niin kuin siellä taustalla käynnissä, jos se on vaan niin kuin aikaa ja näin. Mainitsit noita ja ideariihet ja sitten tuossa alussa puhuttiin, että uusi levy on vähän tumman puhuvampi tai jo niin kuin vähän tummempia sävyjä, niin millaisten ideoiden päältä tämän Nemesistä lähdettiin rakentamaan tai mistä inspistä haettiin musiikkiin ja suuri osa materiaalista on tullut niin kuin Eskon kynästä. Et Eskona sanoi, että silloin niin kuin päässä niin kuin alkaa melodiat pyörimään ja ideoit vähän niin kuin vaan tulee ja hän sitten yrittää vaan kirjoittaa niin kuin niitä ylös. Ja se, mistä sitten niin kuin tämä synkkyys ja tummunpuhuvuus johtuu, niin mä luulen, että siinä on ollut, että hänellä on ollut vähän sellainen hankala vaihe elämässä ja se on sitten tavallaan niin kuin sitä kautta niin kuin siirtynyt siihen biisi-ideoihin on näin, että vähän semmoista niin kuin no, mitäs kaikkea siellä nyt sitten tavallaan onkaan, niin kuin siellä on niin kuin käsitellään vähän semmoista niin kuin paljon semmoista itsereflektointia, että varmaan niin kuin paljon semmoisia ajatuksia, mitä hänelläkin on ollut ehkä päässä, niin hän on sitten jollain tavalla siirtänyt niitä niin kuin sanoiksi ja melodioiksi ja tunnelmiksi, että sieltä se niin kuin tavallaan kumpuaa. Ja sitten tavallaan oli myös sellainen fiilis niin kuin muillakin, että mä ja toki ollaan aika paljon mietitty niitä sovituspuolia, jotenkin oli niin kuin aika inspiroivakin ajatus, että lähdetään viemään sitä musiikkia vielä sen niin kuin synkempään ja vähän erilaisiin tunnelmiin. Et se on niin kuin mielenkiintoista myös niin kuin musiikin tekijän kannalta, että yritetään löytää uusia polkuja, mitä lähtee tekemään. Että tavallaan sitten kun sitä tavattiin, että tämmöiset biisejä on tullut, siellä oli toki muitakin, mutta oikeastaan ne kaikkea semmoiset meidän kategoriassa synkimmät ja aggressiivisemmat ja hämärimmät jutut niin kuin puhutteli siinä kohtaa eniten, että tästä voisi olla aika kivankin kokonaisuuden. Niin sitten tavallaan otettiin se suunta ja tavallaan pelottiin, että ruokkiiko se vielä tavallaan lisää. Mitäs Klaidenfoldille sitten kuuluu just tällä hetkellä, että onko nyt jo taas seuraavan biisin seuraavan levyn niin kuin biisejä jo valmiina vai mikä tilanne on tällä hetkellä? No tällä hetkellä just ei ole nyt ihan hirveästi, koska meillä oli saatiin albumisykliin niin sanotusti vähän niin kuin tiivistettyä tässä edellisen kahden levyn välissä, niin nyt ei ole niin kuin ihan hirveästi mitään niin kuin ideoita, valmiita ideoita tavallaan niin kuin odottamassa. Toki siellä on vanhoja biisejä tai jossain kohtaa esimerkiksi todettiin tällä levyllä, että ne ei ehkä sovi tälle levylle, että ne saattaa olla vähän semmoisia suoraviivaisempia tai niin kuin old schoolimpia niin kuin Klaidenfoldin soundin suhteen. Mutta sitten meillä on myös se fiilis, että tavallaan, että mielelläs kyllä niin kuin alettaisiin tekemään, niin kuin, että entäs sinne vanhoille laatikoille tavallaan kaivelemaan leisiä jotain oikeasti timanttisia juttuja, että enemmän niin kuin lähdettäisiin puhtaalta pöydältä ja katsotaan, niin kuin mitä saadaan niin kuin aikaiseksi, kun aletaan, niin kuin, otetaan muut mukaan siinä sävellysvaiheessa jo enempi. Et esimerkiksi no Esko tosiaan hiljattain pisti yhden niin kuin demon tuonne meidän WhatsApp-ryhmään, missä oli niin kuin laulua ja kitaraa vähän niin kuin sillä, että hän on äänittänyt tämmöinen idea. Niin että voidaan niin kuin alkaa sitten niin kuin aika raaka versiosta, niin kuin jokainen voi alkaa tuomaan ja omia ideoita sinne. Et joskus ne on ollut tosi valmiita ne biisit, mitä Esko on jo esittänyt meille, joskus ei. Mutta tavallaan olisi toivoa, että ne, jotka tuntee, haluaa ja on aikaa niin kuin tavallaan ihan tässä sävellysvaiheessa tuoda omia ideoita mukaan, niin pääsisi tavallaan mukaan siihen kirjoitusprosessiin jo vähän aikaisemmin. Ja just se, että kun tämä viime levy, tämä Nemesis oli tosi semmoinen, siellä oli aika paljon elementtejä, jotka ei ole niin kuin ihan semmoista puhdasta bändisoittoa, niin semmoinen fiilis on, että ehkä ensi levy voisi olla enemmän semmoinen bändilevy,
siinä mielessä, että ne on sellaisia biisejä, mitä on ehkä helpompi alkaa treenaa niin kuin treenikämpällä, koska toivon mukaan nyt on vähän taas pystyy vähän paremmin niin kuin porukan kanssa keskeä, kun ei ole, niin kuin tekee keskeasioita, kun ei ole mitään koronarajoituksia, keikat taas pyörii. Että varmaan se on se ajatus, mikä mulla on ja mitä ollaan niin kuin puhuttu, että katsotaan, mihin suuntaan se sitten menee. Mutta koko ajan tavallaan nyt on taas kesän jälkeen semmoinen fiilis, että voitaisiin alkaa miettiä uusia ideoita. Miltä se keikkarintama sitten esimerkiksi ensi vuodelle näyttää, että kun tästä on kuulunut vähän niin kuin erilaisia tarinoita, että kaikki on buukattu jo täyteen, mutta sitten taas uusiakin tapahtumia esimerkiksi nousee koko ajan. Joo, se on kyllähän totta, että niin kuin, kun niitä keikkoja on siirrelty tuossa pandemian aikana, niin esimerkiksi tämä syksy on ollut aika mahdoton saada oikein mitään buukattua. Et meillä on todennäköisesti nyt yksi keikka tässä syksyn aikana ja ehkä pari, tässä on nyt vähän niin kuin vireillä, mutta tämä varmistunutkin keikka oli vähän semmoinen, että sekin oli vähän niin kuin peruutus, että me päästiin siihen vähän niin kuin puolivarkain, että sitä ei nyt vielä julkaistu, mutta semmoinen olisi yksi tiedossa ja ehkä jotain, mutta kyllä ne katseet on aika pitkälti sitten jo ensi vuoteen, koska paikat on jo syksyn osalta ollut puukattu jo oikeasti aika kauan, että tavallaan se on kurjaa, että kun saatu nyt levy valmiiksi, niin ei päästänyt ihan hirveästi sitä vielä soittamaan, mutta sitten toisaalta, kun on ollut 2 vuotta oikeasti sillä, että keikko ei ole ollut, niin tämäkin tilanne, että niitä taas pyörii, niin se on tietty aika paljon parempi tilanne. Joo, sellainen kysymys ehkä vielä, että koska Klagenfurtia nähdään sitten niinku Euroopassa kiertämässä, että miten niinku lähellä se on? No kuule, se on kyllä asia, mitä niinku aina keskustellaan ja olisi niinku just semmoinen asia, että päästäisiin vähän tuonne ulkomaille enemmänkin soittelemaan, niin on semmoinen, mitä niinku kaikkien mielessä on, mutta mitään konkreettisesti just ei ole oikeastaan tällä hetkellä niinku vireillä, että niinku tilanne on mitä on, että samahan pätee, että kun Suomessa keikat on puukattu, niin nyt on kaikki kiertueita siirrelty näin ja näin. Ja sitten en tiedä, kun en ole niinku kuvioissa mukana, niinku, että just niinku keväälläkin, kun kaikkien niinku, esimerkiksi polttoaineiden hinnat nousi ja kaikkien hinnat on nyt noussut, että kun ei ole mitään niinku numeroita ja sisäperin tietoa, niinku, millaisella niinku budjetilla tälläkin hetkellä noita kiertoja mahdetaan niinku sit tehdä. Et taloudellisestihan ne on aina vähän haastavia, varsinkin tämmöisillä pienillä bändillä, jotka tavallaan tavoittelee jotain niin kuin slämpärislottia niin kuin kiertueella. Että todellakin on toiveessa, että jotain semmoista saadaan järjestyä tässä lähivuosina, mutta mitään konkreettista ikävä kyllä ei ole vielä niin kuin suunnitteilla.